Joo, kello on suurin piirtein 4:30 ja tässä on 4 aikaa herätty ja nyt ollaan matkalla Mikkeliin. Siellä on nyt sitten seuraava osakilpailu, vähän pakko-osallistuminen. Kun ei ole voittanut kilpailuja, niin täytyy saada osakilpailupistettä, että pääsisi finaaleihin. Muuten on ihan varmat fiilikset, että ihan hyvin rupeaa systeemit toimimaan tässä autossa jo. Että on ihan kiva saada siitä arvioja. Pitkä päivä tästä nyt tulee, että nyt näitä ensimmäisiä aamuja, kun lähdetään periaatteessa pimeässä. Aurinko ei ole vielä noussut, että rupeaa ne jo vähän vaalineen taivas, mutta niin kuin kuvasta näkyy, niin on jo pimeetä. Ja tästä 400 kilometriä kun lauttaa, niin voi olla hiukan väsyneet fiilikset ja perillä, mutta tämmöistä se on. Tämä on sitä motorsporttia. No niin, nyt on tuomarinnet tehty ja kuuntelut meni ihan hyvin, että aikamoisia pisteitä tuli. Ja tässä on pari muutakin käynyt kuuntelemassa, että on nyt on vähän raikkaampi soundi. Ja aurinko on paistanut ja pakko pitää tuommoista pyyhettä tossa, että ei ihan järkyttävän kuumaksi tuo kojetaulu. Kyllä täällä melkein joutun laittamaan ilmastoinnin auton päälle, kun on jotain kuunteluttanut, että tuomarit nyt ei saakka sitä tehdä, mutta kyllä tänne paistuu. Ja asennuspisteet, niin meni hyvin. Diskanttipaikat hyväksyttiin ja hyvin ne toimii. Thank you.
Kotimatka alkanut ja oli ihan kiva kilpailu, oli todella aurinkoinen ilma ja aika lämmin. Varjoa piti oikein hakea. Ja tällä kertaa tuli osakilpailu voitto, meitä oli 5 osallistujaa ja oli todella kovia pisteitä, vähän liiankin kovia, että tuli aivan parhaat kuntelupisteet kaikista luokista tällä kertaa, mutta kuitenkin saatiin järjestys aikaiseksi sitten meistä ja mulla finaalipaikka nyt varmistui. Kävin muitakin kuuntelemassa siinä autoa ja kävin parissa autossa sitäkin, niin omasta autosta sen verran, että se yläpään uudistus oli erittäin hyvä toimiva toi diskantin paikan vaihto ja nyt lähdetään sitten noin passojen kimppuun, seuraavaksi lähdetään niitä vähän rajummin säätelemään, että ei enää asennuksia muutella, mutta 2 viikon päästä seuraava kilpailu Seinäjoella. Joo, näin nyt siinä kävi. Ja tässä on myös koresiittiä. Täydepistet paikoista. Täällä on ehkä vähän optimististakin. Ja hurjia pisteitä täällä. Supii päässä niin jotain. Ehkä voisi tuolle sammutusnapsauksellekin jotain tehdä. DSP Heriksin softasta. Ja täällähän tuli tietysti sitten kehuja. Eli vaikka tuo passo välillä oli vähän voimaton, mutta silti osassa kappaleissa se toimi ihan hyvin. Mutta 2 viikon päästä seuraava kilpailu ja lähdetään vieläkin parantamaan, että tyytyväisyys on kehityksen loppu.